Amiksessa opiskelee ainoastaan nuoria. No ei pidä paikkaansa, että kyllä tämä opiskelu on tarkoitettu ihan kaiken ikäisille ja minäkin olen tämmöinen 50 kohta nuori mies vielä, niin kyllä opiskelu kiinnostaa ja hyvin oppivassa iässä ollaan vielä, että tämä on tosiaan kaiken ikäiselle. Amikseen haetaan pari kertaa vuodessa. Meille osaan voi hakea jatkuvassa haussa ympäri vuoden. Kaikilla samaa alaa opiskelevilla on yhteinen opintosuunnitelma. Ei se ihan noin mene. Eli henkilökohtaistaminen on prosessi, jossa jokaiselle opiskelijalle laaditaan omaa osaamispolkua. Ammattioppilaitokset ovat kiinni kesäisin. Emme ammatillisessa oppilaitoksessakaan ole kiinni kesäisin, koska ei työelämä ja ympäröivä yhteiskuntakaan ole kiinni. Kesällä opiskelu on toki toisenlaista. Osaamista hankitaan pääsääntöisesti työpaikoilla. Amisopiskelijoiden mielestä työ on kiinnostavampaa kuin opiskelu. Niinhän se on. Työtä vartenhan täällä opiskellaan ja työssähän sitä parhaiten oppii. Osa on. Kaikki on mahdollista.